tuli just PTV-kymille ja nyt Niklas vähän esittelee itseensä ja mitä se tekee. Jes, eli mä oon tosiaan Niklas Pitkänen. Mitä jos esittelee? Ei mä tiedä. 28-vuotias. Mä en ollut niinku yhtään valmistautunut tähän esittelyyn, mutta siis varmaan nyt parhaiten tunnetaan niinku ehkä ammattikehorakentajana tällä hetkellä. Eli Suomen ainoa Classic Physique IFBB Pro tällä hetkellä tuoreeltaan. Se on varmaan se niinku olennaisin juttu, että en tiedä kiinnostaako mun normaali elämä ihmisiä kauheasti sitten muuten. Ei voi tietää, mutta... ei voi tietää. Niin ehkä just voittanut sen ihan pari kuukautta. Joo, joo. Vähän vajaa 1,5 kuukautta. No niin, no niin. Joo. Aika tuore juttu, joo. Että semmoista. Joo, minkä treeni sä vedät meille? Kädet olisi ohjelmassa, että lähdetään semmoista tekemään. Joo, let's go. Onko sulla jonkinlainen lämmittely vai minkälaista teet? Ei oikeastaan mitään. Ekas liikkeessä niin lämmittelee sit periaatteessa sitä lihasryhmää, mitä treenaa. Et ei mitään semmoista niin kummallisempaa. Perus niin kuin, no vähän riippuu treenistä, jos joku selkä tai rinta, niin kyllä sit tulee vähän pyöriteltyä avattua. Mut kädet on vähän sellainen, että en mä oikein siihen mitään muuta kuin alkaa tekemään vaan periaatteessa. Mikä on meidän eka liike? Yes, eli normaalisti mä oon tehnyt kädet tähän eri salilla, niin me tehtäis niinku semmoista hauiskonetta, mikä painottaa niinku supistusta. Mutta koska täältä ei löydy semmoista, niin me tehdään toi spider curli. Mikä on käytännössä niinku sama ideologia, että painotetaan sitä supistusta, mutta joudutaan vaan tehdä käsipainoilla, eikä nyt ehkä ole ihan niin helppo trackata tätä progressioa kuin jossain laitteessa, mutta kyllä se niinku meille tässä varmasti asiansa ajaa. Ihan jostain pienestä painosta otetaan niin kuin muutama lämmittely ja sitten lähdetään vaan tekemään, että mukaan ei ole yhtään mitään hajua, mikä se paino tulee olemaan, niin lähdetään vaan hakemaan sitä. Meneekö sun kädet niin kuin tämän penkin yli? Joo, ne on tosi leveät nämä penkit. Niin tässä sun täytyy melkein niin kuin, tälleen, meidän vähän lyhyempien ihmisten täytyy tulla aika pitkälle tänne, että sä oot nimenomaan niin kuin tosta, niin kuin, joo just tälle, että sä oot oikeasti tehty sen niin kuin sisäkierron. Ja sit mä tekisin vielä silmä painan noin yhteen noin käsipainot. Joo. Niin sit sä oot sen oikeesti keskityttyä sille just tälle. Noniin. Työsarjat 2 sarjaa, 8-12 toistoa failureen. Ja nyt kun meitä on 2, me voidaan tehdä silleen kivasti, että se toinen sarja tehdään samalla painolla sama määrä toistoja, sillä toinen auttaa pakkotoistoina. Noniin, joo. Ja se on silleen hyvä, että yksin on vähän hankalempi tehdä sit taas sitä, niin joutuu yleensä sitten tekemään vähän vähemmän toistoja. Failureen oikeesti, niin mä pidän käsissäkin aika pitkät tauon näiden sarjojen välillä. Okay. Ei semmoista niinku perus pumppailureen ja tehdään hirveän nopeasti, koska mä itse koen, että se on aika iso virhe, minkä moni tekee käsissä. Et tehdään ihan hirveästi semmoista roskavolyymiä. Pumppaillaan tehdä tai pudotussarjoja, supersarjoja, koska valitettavasti meillä on hirveästi esimerkkejä jengistä, jolla on niinku ehkä tosi hyvä genetiikka käsiin. Joo. Ne tekee vähän mitä sattuu, höpö juttu, ne kasvaa. Ja sit se on vähän levinnyt niinku siihen, että ihmiset treenaa käsi jotenkin mun mielestä tosi eri tavalla kuin muita lihasryhmiä. Ja mun mielestä niitä treenataan ihan samalla tavalla, että se on se mikä on niinku itsellä toiminut. Koska mulle kädet ei ollut mikään vahva lihasryhmä. Ja mä oon nyt niitä saanut kasvettua aika paljon niinku viimeisen parin vuoden aikana. Ihan vaan siitä, että treenaan ihan samalla tavalla kuin jotain selkää. 2 kovaa sarjaa. Ja progressioa trackataan oikeesti. Elikkä sitähän kun me lähdetään oikeesti tekemään jotain semmoista pumppailusarjaa, niin mietitään kuinka pieni lihasryhmä kun hauvis on, niin jos me lähdetään jotain 15 kilon käsipainossakin miettii 17,5 kiloa, niin aika harva pääsee siihen enää fiksu tekniikalla, jos ei oikeasti keskity, että progressoi sitä niin kuin suorilla sarjoilla. Niin sit käy se, että moni pumppaa niitä samoja painoja vuodesta toiseen. Joo. Ja ne kädet ei kasva mihinkään. Joo, voi suoraan sanoa, että mulla on sillä lailla, mä oon monta vuotta vielä samalla käsipainolla. Mutta mulla oli, siis mä oon itsekin syystynyt siihen, sen takia mä sen tiedän just, että varmaan 3 vuotta kädet tuli saman kokoisena, kun se oli just semmoista, että se on semmoinen reeni, mitä oikein ajatellut niin kuin muut. Sitten kun silleen hiffasi, että pitäisi treenata sitä samalla tavalla kuin muitakin, niin kasvu lähti silleen drrt. Joo, tosi hyvä vinkki. Et jos se on vaan geneettisesti vahva, siis tietysti jos nykyinen juttu toimii, mä aina sanon kaikille, että siis sä treenaat nyt tavalla X, jos saat tulosta, niin jatka sitä. Niin. Et jos se pyörii, anna sen pyöriä, mutta sit jos sä et saa tulosta, niin sit kannattaa miettiä, että voisiko jotain muuttaa kenties. Niinpä. Sitten tosiaan toka liike siirretään supistamisesta niin kuin venyttämiseen. Eli saadaan oikeasti ne kaikki lihaspituudet. Eikä silleen, mikä taas niinku, moni reenaa käsi, että tehdään 3 liikettä, mitkä on käytännössä samaa. Niin. Tehdään käsipaino
tehdään tangolla sama. Kaikki on vaan niinku vaikka midrankeja. Niin. Eli tehdään vinosti, hartiat taakke ja haetaan täältä venytyksestä. Aika pitkä tauko tässä ennen kuin aletaan tekemään. Joo, onko se mitään minuuttimäärää vai onko se vaan? Ei, se on täysin fiiliksen mukaan. Mutta sanotaan, että isommissa lihasryhmissä voi olla helposti 4-5 minuuttia. Joo. Tälleen käsissä ehkä mä arvioisin 2-3 minuuttia, mutta mä en se tosiaan laske. Et se on se, kun musta tuntuu, että mä oon valmis. Joo, kauan sä oot treenannut? 13 vuotta. 13 vuotta? Joo. Eli 15-vuotiaasta. 15-vuotiaasta, joo. Joo, toki se ei ole silleen konsistenttia treenaamista todellakaan koko ajan, että siinä on ollut taukoja. Että sit 18 tähän ikään, eli 10 vuotta, niin siinä ei ole ollut juurikaan enää mitään niin taukotaukoja. Et se eka 3 vuotta oli silleen, että mä harrastin välistä hainyrkkeilyä, kävin salilla ja silleen, että se ei ollut ihan niin silleen vakavaa. Kehonrakennus mielessä treenaamista, mä kilpailin ekan kerran 3 vuotta sitten. Ei vaan 2 vuotta sitten ekan kerran. Mut 3 vuotta sitten mä olen valmistautunut niin ekoihin kisoihin, niin 3 vuotta mä oon periaatteessa tehnyt silleen niin aivan täysin tosi prikulleen. Mut silleen, niin kuin, että siinä sitä ennenkin aikaan mahtui semmoista aikaa, että kävi bilettämässä tolleen noin ja sit saattoi olla, että viikon reenit meni vähän pitää niin kuin tolleen noin, mutta sille itsessään kumminkin se on ollut tasasta se treenaaminen. Mutta toki silloin on just ollut semmosia kausia, että ei mitään kehitystä ole haettu, että se on ollut semmoista ylläpitävää. Se on ihan sikapitkä aika, niin yli puolet sun elämästä. Joo, tai siis ei. Vähän vajapuolet. Niin. Ei mikään paras matikka mulla. Joo, kyllä se lähenee kohta sitä, että se on se puolet. Tässä kohti se alkaa olla vähän semmoinen niinku rutiini, että tuntuisi oudolta, jos ei kävisi. Niin se on elämän tapa. Niin, poskettomasti joo. Kun tää on sulle uusi treeni, niin tee yksi semmoinen tunnustelusarja, eli sä vaan, että sä saat niinku perspektiivi, että mikä se työsarjan paino on. Ne. Eli sä otat jonkun paino, sä mietit silleen, että joku 15, onko se tästä enemmän vai onko se tää periaatteessa, niin saa semmoisen niinku graspin siihen vaan. Katsot, sulla on paljon tatuointeja, niin sanoisitko sä, että niistä on haittaa sillä lavalle, kun menee? On niistä haittaa, joo. Mut siis silleen tietysti, kun mäkin ton ammattilaskortin voitin, mä voitin mun sarjassa 23 tyyppiä, mä olin ainoa, jolla oli noinkaan tatuointeja. Okei. Siis, että totta kai niinku, varmaan jos sä oot niinku tarpeeksi hyvä, niin ei se nyt oo se, mikä niinku siihen, ei se kaadu siihen. Niin. Toki mä sanoisin, että jos koko selkä vaikka olisi tatuoitu, niin se olisi tosi paha, koska sit sun selässä ei näkyisi mitään. Joo, eli se mut ei siis automaattisesti meinaa, että lähtisi pisteitä vaihtaa. Ei automaattisesti, mutta siis ehdottomasti parempi on olla ilman. Ja siis mäkin olen niinku ottanut tatuoinnit ennen kuin mä ikinä päätin kilpailla. Tai mulla oli analyysi, että mä en ikinä kilpaile. Niin sitten nyt vähän kaduttaa, mutta ei ole vielä hidastanut menoa, mutta se sanotaan, kun lähtenä tuonne ammattilaislavalle, että sitten jos niinku tavoite olisi joskus seistä siellä olympiassa jonkun Chris Bumsteadin vieressä, niin sitten kyllä se olisi parempi, ettei olisi yhtään tatointia siinä kohtaa, mutta joo, onko sinulla milloin seuraavat kisat? Ne on varmaan sitten ensi vuoden niin kun syksy-talvi tehdään ristitaljassa. Mennään käytännössä polvilleen tuohon noin, laitetaan ylös ja sitten vedetään tuolta niin kuin näin. Joo, ennen kuin ollut polvilta, mä haluan ottaa mun palm coveri pois. Ja niin on 3 kertaa mua iso. On heitäkin 2 sarjaa. Kaikki on 2 sarjaa. Kaksi on kuulostaa musta aika vähältä, kun tottuu niitä tekee 3. Joo, ja siis mäkin, kun mä valmennan ihmisiä, niin kyllä mä niin kun ihmisille, joille ei ole hirveän pitkä tausta, laittaisin mieluummin 3 sarjaa. Okay. Että toi on silleen, niin kuin, mitä mä oon itse todennut, että sit kun on ehkä vähän enemmän treenivuosia ja alkaa olla vaikka just maailmansulkonneksen tosi vahva, niin sä pystyt tavallaan lyhyemmässä ajassa ehkä niinku hyödyntää sen kaiken niinku energian periaatteessa. Olen huomannut, että 2 sarjalla mä saan jo niinku kaiken irti. Okay. Jos sä teet niinku noin kovaa tietysti. Et sit taas, jos mä tekisin 3 sarjaa, niin siinä kävisi ehkä se, että joutuis vähän himmailemaan aina yhdessä sarjassa tai silleen. Nee. Niin mä oon itse kokenut, että 2 todella kovaa sarjaa on ainakin mulle parempi kuin sit vaikka 3. Mut siinä on just se, että mun mielestä aloittelija vaikka ei osaisi vielä tehdä 2 sarjalla niin kuin maksimaalista niin kuin voimankäyttöä periaatteessa, niin kuluttaisi liian loppuun periaatteessa. Niin silloin se enemmän sarja yleensä on parempi. Joo. Ja sitten taas siinä on sekin ehkä faktori, että 2 sarjan progression träkkääminen on paljon helpompaa. Sä pystyt sen niin kuin periaatteessa tekemään sillä samalla painolla helpommin kuin sit 3 sarjaa. Eli et sit jätä just toistoja pankkiin periaatteessa, niin se saman painon pitäminen on tosi tosi haastavaa siinä kohti. Et se pitää suhteuttaa treenityyliin. Et kyllä mä niinku sanoin, että ei 3 sarjassa ole yhtään mitään väärää. Siis on niin monta tapaa tehdä, että se on aina kun joku kysyy, mikä on se optimi, niin ei sitä oo. Tai siis joo, sillä on oma tavallaan. Kyllä, että silleen, sitä on turha silleen miettiä liian diipisti, mutta jos olisi pähkinänkuoressa, niin sanoisin, että pidä se 3 sarjaa niin kuin useimmille ehdottomasti. Että sit kun vähennetään niitä sarjoja, niin se alkaa olla enemmän silleen aika edistynyttä niin kuin reeniä mun mielestä. Mutta taas yksilöllistä. Hyviä vinkkejä, ottakaa haltuun.
Tässä on sitten taas lisää vinkkejä jengille. Progressio on tosi tärkeää, niin ylipäätänsä voidaan niin lisätä painoa treenissä. Niin. Moni ei oikein hiffaa, että pystyy tehdä semmosia tosi pieniä niin nostoja. Eli just niin sä voit laittaa tämmöiseen tappiin käytännössä kiekon, koska toi seuraavaan kokonaisen levyn korotus olisi mulle liikaa, kun pystyt tehdä näin puhtaalla tappialla. Niin sit tavallaan sä voit väliin lyödä tommosen ja jossain kohti nostaa sen siihen seuraavaan taas vaikka ilman. Toimii tosi monissa eri liikkeissä. Mulla on kuulemma kauhean vanhanaikainen tämmö systeemi, mutta mun mielestä on aika selvä just. Mulla on yli samanlainen. Tää on hyvä, kun täällä ei lue näitä liikkeitä, kun ne on päässä. Niin okei, okay, no sillä lailla mulle ei oo. Kukaan muu ei tajuta tästä yhtään mitään. Niin, salakieltä. Vähän niinku. Siitä ilmanen ohjelma. Kyllä, tästä saatte. Voitte kopioida se suoraan. Monta treenipäivää sulla on? Mä treenan tällä hetkellä niin kuin neljäkkoisella ohjelmalla silleen, että mulla on neljä treeniä lepo. Mutta se ei niin kuin elää, mutta sanotaan niin kuin, nyt mä oon tolla reenannut semmosen puoli vuotta ja jatkan varmaan, että se tuntuu tällä hetkellä tosi hyvältä edelleen. Et niin kauan kuin siis se sama jako toimii, sama treeni toimii ja pidän sen. Se voi olla 2 vuotta putkea joskus tai silleen, että se on ihan niin kuin, että mun mielestä keskimäärin jengiä sen just vaihtaa treeniohjelmaa ihan liian usein. Et kun silleen harvoin oikeasti mitään perustetta, muuta kuin halutaan vaihtelua. Tietysti okei, jos se treenaaminen on sellaista, että pitähän siitä nauttii, niin sit, jos et sä tykkää siitä, ja sä kyllä se nykyisen ohjelman sen takia sä et treenaa, totta kai sun sit on parempi vaihtaa, mutta jos sä treenaat niin tosissaan ja haet sitä kehityksen optimointia, niin harvemmin on järkeä vaihtaa sitä ohjelmaa, koska siellä yleensä on niin kuin mahdollista progressoida vielä tavalla tai toisella. Joo. Kun sä laajat ohjelmaa, sun menee eka kuukausi käytännössä aina ihan hukkaan siinä, että sä vaan niin kuin opit niitä liikkeitä. Että se ei ole mitään aitoa progressioa, mikä koko ajan nousee itsestään, kun sä vaan teet niitä uusia järjestyksiä, uusia liikkeitä. Niin VSX teki sitten sama ohjelma, missä jokainen kuukausi on laadukas. Joo. Niin kyllä sä jäät siinä niin tappiolle silleen loppupeleissä. Joo. Mutta totta kai, jos nykyinen ohjelma ei toimi, ei tuo progressio, sit pitää miettiä, koska sitä vaihtaa. Onko sulla niinku valmentaja, joka tekee noita ohjelmia, sulle auttaa? Ei joo, mä teen itse. Joo, no niin. Eikö sä ole itsekin valmentaja? Joo, itse on mun niin pääduuni tosiaan. Mä oon katsonut, että säkin teet aika paljon YouTubea, että teekin. Joo, yritän silleen niin kuin suurin piirtein kerran viikkoon, mutta yleensä ehkä nykyään kuusi jää joku viikko välistä. Että ehkä 3 videoa kuussa on keskiarvo suurin piirtein. Joo, onko sinulla tavoitteet YouTuben tai vaikka somen suhteen ylipäätään? Ei, ole silleen mitään, että se vaan tuossa kasvaa, jos kasvaa tyylisesti. On se kiva, mutta en mä silleen niinku tee tavallaan sisältöä silleen, että no kasvaisikohan tää tällä tai silleen. Niin, tämä on mikä musta itestä niinku tuntuu jees. Että sit jos ehkä jengi vähän mulle, tai ihan hyvä, että tulee tämmönen treenivideo nyt sunkaan, kun mä en itse oikein tee tämmösiä hirveästi, mitkä on näin in-depth, missä mä selittäisin, kun mä oon just. Niitä on kysytty aika paljon, mutta mä oon huomannut, että mua jotenkin itseä ihan hirveästi kiinnosta tehdä semmoista. Mä en esim. Itse katso kenenkään muun treenivideoita. Et se menee vähän silleen, että itse tulee tehtyä semmoista, mikä itseä kiinnostaa, mutta tässä tulee just tää, että muita kiinnostaisi ehkä nähdä joku muu, mutta mä en oikein niin kuin saa itseäni laitettua tekemään sitä sisältöä muita varten. Niin tavallaan pakottaa sitä. Joo, vaikka olisi siis, en mä niin kuin näyttää silleen mitään, että olisi niin jotenkin perseistä tämmöistä, mutta mä oon vaan huomannut, että ei vaan jotenkin niin kuin jaksa. Kyllä niin kuin välillä voisi tehdä toisaalta, mutta et kun aika moni, jos haluat enemmän treeniä, niin mä ajattelin, että en mä itsekään katso kenenkään treenivideoita, niin ei jotenkin silleen. Niin. Mä veikkaan, että sulla olisi paljon katsoja, jotka haluaisi tehdä just kyllä varmaan niin kuin, joo, että sitä pitäisi niin kuin miettiä silleen, mutta se tulee sille orgaanisesti, kun tulee, jos tulee. Just. Niinpä. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Sitten tässä huomataan ehkä just vähän sitä, missä puhuttiin sitä 2 sarjaa vs 3 sarjaa. Että sulhan on nyt muutamassa liikkeessä käynyt se, että sä saat tokalla sarjalla ilman apuisen. Joo. Niin se menee just vähän siihen, mitä puhuin, niin kuin, että tavallaan mulla ei olisi mitään toivoa. Mä saan sen ekan sarjan käytettyä niin paljon. Niin sit, okei, siinä on se, että sä et ole ennen tehnyt tolleen, niin siinä on myös se tottumiskysymys. Että säkin tekisit muutaman kerran, niin sit se todennäköisesti muuttuisi. Mutta just tähän vähän niin kuin tulee se idea tohon noin, että ihan kuka tahansa ei välttämättä pysty ainakaan heti just
samaan siihen kahteen sarjaan niin paljon hyötyä. Todellakin. Niin sen takia se kolme sarjaa on monelle tosi hyvä ihan oikeesti. Mikä on sun isoin tavoite tällä treenaamisen suhteen? No siis nyt tavoite olisi niinku voittaa tietysti ammattilaiskisan ja sitten päästä olympiaan. Että en tiedä onko vielä ensi vuonna, mutta viimeistään niinku sitten sitä seuraavana vuonna niin se on niinku tavoite. Joo, viimeistään 2-4. Joo. Et uskon, että siihen on täysin realistiset mahdollisuudet, että ainoastaan tarvii sitä lihasta vähän lisää. Et kaikki muu niinku on kunnossa. Että vaan pitää olla isompi siinä mitään. Mutta mulla on just silleen, että siinä mun painon rajaan, mä saan vielä sen 7 kiloa lisää lihasta tehdä, niin se on kumminkin ihan he***sti. Niin. Jos ens lähelle sen verran takaa, niin mä uskon, että pystyn voittamaan niinku kohtuu helpostikin jonkun ammattilaiskisan. Mutta katsotaan, sitähän se vasta näkee, kun se niinku lähdetään kokeilemaan oikeasti. Se on niinku se tavoite ultimaattisesti nyt tosiaan. Niin, uskon, että pystyt voittamaan ton ihan olympian jossain vaiheessa? Ihan niin delusional mä en oo. En lankaan tällä hetkellä usko, että olympiaa tuun ikinä voittamaan, mutta silleen, että mä uskon, että mulla on mahdollisuus päästä olympiasfinaaliin. Niin, se on niinku se tavoite. Seistä jonkun Sebamin vieressä. Niin, siis se olisi niinku tavoite. En mä todellakaan lähde väittää, että mä tuun ikinä voittaa Sebamia, mutta silleen, että jos pystyn niinku seisomaan rinnalla ilman, että tarvii hävetä, niin mä oon ihan tyytyväinen siihen. Niin, ja kuka uskoo itseensä, niin sehän kyllä, on iso. Kyllä, ja siis ei sitä ikinä tiedä, että jos sen 7 kiloa takoa, että miltä sit näyttää, niin kuin who knows, mutta en mä lähde silleen niinku maalailemaan mitään niinku Nick Walker-tyyliä, että mä voitan olympian tai silleen, mutta kyllä mä niinku uskon, että mä pääsen sinne finaaliin. Olisi sulla jotain vinkkiä, tiedätkö, nuoriselle ihmiselle, joka haluaa lähteä kisaamaan tämmösiä, ehkä yksi semmonen tosi hyvä vinkki, jos olisi. Älä mee kisaamaan. Ei siis, ei tässä laissa ole mitään järkeä varsinkaan useimmille. Että ei siis, totta kai jos kiinnostaa ja se on silleen intohimo, niin totta kai kannattaa käydä kokeilemaan sitä kerran. Mun mielestä ehkä se vinkki olisi, että älkää kiirehtikö. Mun mielestä moni lähtee ihan liian aikaisin kisaamaan. Mäkin reenasin just sen 10 vuotta ennen kuin mä lähdin kisaamaan. Okei, se on poikkeuksellisen myöhään, mutta silleen, että monella on kauhean kiire lähteä siihen kisaamiseen. Et ennen kuin ollaan rakennettu edes kunnon pohjaa ja silloin siellä monesti ei myöskään ehkä pärjätä niin kuin toivoisi. Että tavallaan joku saattaa jopa lannistua turhaan sen takia, kun se menee kisaan ja ei pärjää, koska se on vaan mennyt liian aikaisin, ettei sillä ole vielä tarpeeksi hyvää pohjaa siihen. Kun sä et oikeesti, et sä yhtään näe, millainen se fysiikka tulee olemaan ennen kuin siinä on selkeästi sitä lihasta. Niin sit siinä tiedän esimerkkejä, että jengi on silleen, masentuu siitä tai on silleen, että ei tää niinku olekaan mun juttu, koska homma ei mene niinku piti, mutta se ei missään vaiheessa se olisi voinut mennä niinku piti, koska sieltä puuttu niinku se pohja. Että treenaa aika sen verran, että siellä on oikeasti sitä lihasta, että sä näet, miltä se fysiikka näyttää, koska esimerkkejä on kumminkin niin paljon, että joku, jos sä katot silleen sen niin kuin alkuuralla, että eihän tossa tule yhtään mitään, ja sit kun se rakentaakin siihen 50 kiloa lisää lihaa, se näyttää ihan eri ihmiseltä, niin sitä, että tehkää eka se niin kuin oikeasti kunnollista lihasta ennen kuin sä kisa. Että mikä kiire, että jos jengi lähtee silleen 18-20-vuotiaana kisaamaan, niin siis totta kai voi, ja kyllä jotkut pärjää, mutta mun mielestä keskimäärin jengi vaan menee liian aikaisin. Enemmän niitä treenivuosia vaan, kunnolla tekemistä. Eikä just silleen, että kun innostutaan ja ollaan tehty puoli vuotta tai vuosi vasta silleen hyvin, niin se on liian vähän, vaikka sä oot tehnyt kaiken ihan mintisten vuoden, niin ei siinä kerkeä tapahtu niin paljon, että nyt sen ehkä välttämättä kannattaa lähteä kisaamaan. Koska sit se on taas pois sit kehityksestä, että sä vedät sen pitkän kisadietin ja tälleen näin, kun sä voisit käyttää senkin vielä siinä kohti sen sun fysiikan rakentamiseen, kun sä oot siinä pisteessä nuoruudessa varsinkin, että se kehitys tulee paljon, niin se kisaaminen on myös pois siitä kehityksestä monesti. Niin maksimoi sen kehityksen ensin ja sitten. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spittin' slow, spittin' fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last.
Kauan sun treenit yleensä kestää? Mä en tiedä kauan tästä nyt meni. Tuntuu, että meni aika nopeasti. Varmaan tunnista puoleentoista, aika perus. Tosi huikea äijä. Tosi hauska treenata. Käykää sekkaan Niklaksen somet alhaalta. Pitä sinne YouTuben, Instagramin ja kaikki. Onko sinulla TikTokia? Ei ole TikTokia. Vielä. Vielä. Et Instagram ja YouTube on noin pääkanava. Joo, mä pistän ne kaikki alas. Käykää tsekkaamassa. Lopetan tämän videon tähän. Uskokaa itteenne, että voi saavuttaa ihan mitä vaan. Let's go.